Meillä Livessä ajatellaan, että ihan jokaisella on oikeus työhön ja osallisuuteen yhteiskunnassa. Uskomme, että jokaisesta löytyy vahvuuksia, joita työelämä ja yhteiskunta tarvitsevat. Me liveläiset tuemme asiakkaitamme tunnistamaan oman osaamisensa ja luomaan tiensä kohti omaa, sopivan kokoista työtä. Meillä Livessä tarjotaan tukea työllistymiseen, työssä jaksamiseen ja oman suunnan löytämiseen. Tuemme ihmisiä juuri niissä erityistarpeissa, joita heidän elämäntilanteensa vaatii. Me autamme yksilöitä työllistämisen, valmennuksen ja kuntoutuksen keinoin luomaan oman polkunsa kohti työelämää. Samalla autamme työelämää luomaan työyhteisöjä, joissa jokaisen kyvyt pääsevät käyttöön. Teemme töitä sen eteen, että maailma olisi avoin ja täynnä mahdollisuuksia. Kaikille.